Eli välisarjassa pysytään. Nyt tulee vähän nuorempia kavereita vastakkain. Seinäjoelta, Pohjanmaalta Olli-Jaakko Uitto ja Vantaan oma poika Timo Lonk. Siinä on kaksi kaveria, jotka on kokemukseltaan aika samaa luokkaa. Olli-Jaakolla on kaksi voittoa ammattilaisen säännöillä. Ja Longin Timolla yksi voitto Martin Mahtinia vastaan sekä tappion Toni Anderssonia. Se tuli Viskauksella ja sitten Marko Viskasta vastaan. Finfight 9. Nyt on melkoisen räväkkä ja värikäs ottelu ja kehittynyt myös viimeisen puolentoista kahden vuoden aikana niin erittäin mahdollisuuksia saa harjoittaa. Ymmärtääkseni Olli-Jaakko treenaa aika paljon Latomäen Jarkon kanssa, kun asuvat samalla suunnalla Pohjanmaalla päin. Saa varmasti hyvä harjoitus Jarkon kanssa viikoittain. Sartu oli itse järjestämässä Finfight 9-tapahtumaa ja Longin Timo oli siellä ottelemassa Miskasen Markusta vastaan. Mitä sä osaisit kertoa Longista? No, mun mielestä se oli hyvännäköistä työtä, puolin jos toisin. Molemmat jättivät, anto kaikkeensa ja siinä oli hyvä matsi. Valitettavasti mä en ihan kokonaan päässyt sitä näkemään, kun siinä oli itsellänikin että just toista menoa just sillä hetkellä. Mutta mä uskon, että Longi on kyllä tulevaisuuden nimi, jos se jaksaa vaan tehdä kovasti töitä, ottaa säännöllisesti otteluita, niin ehdottomasti. Kyllä sitä jo nyt huomaa sen, että siinä on potentiaalia. Longihan on siitä erikoinen kaveri, että sehän on tälleen siviilissä niin äärimmäisen rauhallinen ja nöyrä ja hiljainen kaveri, mutta sitten kun se menee tuonne kehään, niin sitten päästään pedon irti. Päästään pedon irti kyllä, että se on ratakkoottelija. Joo, uskaltaa lähteä iskujen vaihtoihin ja selvästi viihtyy siellä. Ja mun mielestä muutenkin niin tosi urheilullinen jätkä, niin pelkästään sillä niin voidaan jo jalostaa aika paljon ja hyvin sitä ottelijaa. Että kokemus on tuossa on se, joka vielä vähän puuttuu, mutta kyllä tuossa on ne psyykkiset tekijät ja kaikki muut, niin näyttää olevan hyvin kohdallaan. Varmasti kummallakin ottelijalla kohdallaan. Odotan molemmilta paljon. Heti lähdetään iskujen vaihtoon. Uitto painaa häkkiä vasten, Longi pääsee heti kääntämään. Longilla on erittäin vahva tuo ristivyö, hän on vahva siinä ristivyö otteessa. Joo, painaa hyvin häkkiä vasten. Muutenkin tuolla Longilla tuntuisi olevan tuo pystypaino melkein kaikkein vahvin osa-alue. Ehdottomasti, että hänen kanssaan sparranneena niin valmistauduttiin jonkun verran kimpassa näihin matseihin, niin erittäin vahvasti siinä, mutta käsityttää kiinni triangelia. Se on selkeä tavaramerkki hakea tuosta pystystä, niin hyvin haki kyllä guardin ja saman tien käsilukkoa ja sitä triangelia. Melkoisen tempun kyllä teki ja käytti tuossa fiksusti sitä häkkiä hyväkseen, eli selkä oli häkkiä vasten, niin siinä vaiheessa ei oikeastaan ollut mitään hirveitä vaaraa. Että nyt on Longin vähän kyllä vaarassa tossa. Ja varmastikaan kivaa. Joo, ei kyllä monia saa elämässä muuten kivempaa. Kyllä, ehdottomasti. Äsittävä positio. Näyttää olevan aika syvällä kiinni toi kolmiokuristus ja siitä vielä vähän nyrkkiä tonne ohimoon, niin sehän jo rupee tuntumaan. Ja siinä ai. Mitavuuttaa. Hyvin saa Longi tavallaan nostettu selkää ylös, katsetta ylös tossa. Joo, se näytti hyvältä jonkin aikaa, että luin tuolta perinteiset soiten. Joo, tuota vattelin päästä. Se on miehen merkki. Varmasti Longi on pettynyt tohon, mutta mun mielestä toi kumminkin näytti hyvältä ottelulta. Molemmat lähti iskujen vaihtoon. Nopeita iskujen vaihtoa painettiin häkkiä vasten, josta sitten Uitto pääsi hakemaan guardiin. Ja mun mielestä Uitolta paras tässä oli se, että se ei jäänyt odottaa siihen guardiin,